Onko Maria Reunanen kuulolla? Olet voittanut arvonnassa lahjakortin koirahierontaa, joten älä lähde heti pois. Ykkösnuorellakin ollaan saatu kisa käyntiin. Siellä seuraavaksi lähtövuorossa koirattu numero 2 valmistautuu numerolla 3 Liite Jaina Niskanen sekä 4 Siisling ja Pentti Salonen. Radalla 2 lähtövuoroon koira numero 80 Kati valmistautuu koirakat numero 81 Myy ja Anni Tammikko, 83 Moona ja Arja 82 siis välistä pois.